Moi, tässä Jokke. Moi. Ja minä, Risto. Mä tulin tuolta mun treeneistä, mä esittelen mun mailan. Bauerin Nexus tonni. Ja mä vähän kikkailen vähän tälleen, että mä itsekin harrastan. Ne on sika hyvä on noissa. Tässä on tekorannari. Ja sitten kannattaa vetää tällaisiakin. Luistelet vaikka näppiajassa joks ja muut keino, niin jarrutat sen päällumet ja sit vedät siitä. Joo. Jos olette vastustaja, niin niin kuin edes Epsistä, Plusista, ihan sama mistä jengistä. Eps Plus, ihan sama. Jokerti, IFK, kiekkomutaa. Niin ihan sama. Mutta tämä yrittää sitten vastustajalle, mutta ei ehkä yhtään. Mutta nyt mä annan tälle Ristolle tätä käsittelyä, maailmankäsittelyä. Joo. Siinä se Risto. Hän vähän kikkailee. Ja te tapaatte meidän jokaisissa videoissa, paitsi näissä osissa, mutta melkein jokaisissa aina. Joo. Melkein kaikissa videoissa on JR. Että siitä tunnistatte, että siinä on Risto ja Joel tekemässä videota. Niin. Niin, eli me ollaan Jokke on tehnyt Minecraftin, me tehtiin yksi katevideo, sit Jokke teki jonkun esittelyvideon. Ja sitten me mietitään, jos me tehdään kauhuvideo. Niin, kauhuvideoita. Myös kellarista. Niin, me ajatteltais, mutta me mennään tänään kaikki skeittaa tänne. Me mennään Kontulaan skeittaa. Me kai kuvataan siellä meitä. Kai. Tehdäänkö skate-video siellä? Joo, me tehdään. Risto vähän nyt sekoilee, kun se ei nyt tiennyt tästä mitään. Vaikka me mennään, kyllä se skeittaamista tiesi, mutta videosta ei tiennyt. Niin, että... Mistä mä tiesin, että me mennään vitsi skeittaamaan ja sitten tehdään videoisia? Millään? Otas mä iPadin. Joo, mulla on iPad. Ja me päätämme videon loppumaan. Ei vielä. Ja, Mä vähän vielä no vähän kikkailee, haluaa kikkailla. Mutta tuo Nexus tonni on hyvä maila ja grippiä kannattaa ostaa. Mä ehkä aloitan jääkiekon. Hogibaseista kannattaa ostaa. Hogibase, kirjoittakaa vaikka nettiin ja sieltä löydätte sivut, niin tai skatehut, sieltä löydät skeittitrappeja mä ostan, mutta nyt Risto, ota tämä. Ota vielä yhdet pomputukset näytän. Hän näyttää, mäkin halusin näyttää, mutta Okei, näytä sitten. mä voin näyttää. No niin, nyt minä näytän tästä minun pompotukseni. Näin pomputan itse. Mä vedän vähän uudestaan, siinä meni vähän huonosti. Oota vähän. Mä oon maailman mestari ihan best tässä. Pomputtelussa. Mä oon best. En oo mitään parassa. No niin. No ja aletaan lopettelemaan. Moikka! Tästä mailasta. Tossa on siis toi maila, Bauer, 5 tonnia, mikä se olisikaan. Moikka! Nexus. Joo.